Mä toimin täällä tässä kiinteistössä kiinteistöhuoltajana ja mun vastuulla on sitten kaikki talotekniikan ja talon yleisen kunnanpitoon liittyvät asiat. Ollaan nyt Ballilan kaupungin osassa ja täällä on semmoinen vanha ja kaikille tuttu konepaja-alue, missä sitten viime vuosisadan alussa sijaitsivat valtion rautateiden konepajat. Huolettiin vetureita sekä vaunuja. Ja nyt vanhojen tiilirakennusten viereen on noussut Fredriksberg-niminen kiinteistö, missä on sitten erilaisia tiloja erilaisen käyttöön. Ja tänähän on löytynyt tiensä Maikkari, tai sitten toisin sanoen MTV3, monia mainostoimistoja sekä elokuvayhtiöitä, esimerkiksi Egmonton, Suomi ja täällä on Avidli tiloissa, ollaan just Avidli mainostoimiston tiloissa nyt hetkellä. Lasiväliseinät ja lasiratkaisut, mitkä on valmistunut Lasiliiri ja HSL Groupin yhteistyössä, ovat hyvin vastaanotettu vuokralaisten puolesta ja he ovat tosi tyytyväisiä olleet niihin ratkaisuihin, mitkä on meillä tässä Fredriksbergissä käytössä. Ja pääasiallisesti sen vuoksi, että ne on niin luontevia sekä vaivattomia käytössä, että ei ole tullut moitteita ja tosiaan myös niin kuin huollon puolesta voin totea, että ne ratkaisut on kyllä käteviä ja vaivattomia. Vuokralaiset on erittäin tyytyväisiä ollut niihin väliseiniin ja lasiratkaisuihin, mitkä ovat käytössä meidän Fredriksberg-talossa. Workspace, tilavuokra, yhtiö, erilaisia ravintoloja löytyy, plus sitten kaiken lisäksi myös lastentarha. Ja ehdottomasti yksi semmoisia parhaita puolia tässä kiinteistössä on valoisuus, mikä johtuu siitä, että täällä on käytetty erittäin paljon erilaisia lasiratkaisuja ja lasiväliseiniä, mikä antaa sitten luonnonvalon tulla sisään. Ja tietysti luonnonvalohan on ihmisellä aina parasta. Tilat on moderneja, niitä pystyy muokkamaan eri tarpeisiin. Niin kuin mä jo äsken sanoin, että esimerkiksi MTV3 sijaitsee nykyisin Fredriksbergissä ja se on ehkä paras esimerkki, että meidän tiloja pystyy muokkamaan. Ja siihen on myös syy just se sama, että käytetään niitä lasiväliseiniä ja ratkaisua, mikä edesauttavat just sen tilan muuttamisen nopeasti erilaisten tarpeiden mukaisesti. Ne ratkaisut, mitä on käytetty talossa, ne ei tarvitse niin erillistä huolenpitoa, että aika vaivattoman on niiden käyttö ja koko lasijärjestelmien ylläpito. Tavoitteena on ollut arkkitektilla se, että ihmiset saisivat luonnonvaloa, mikä on paitsi hyvä niin kuin, ihmiselle niin kuin tottumuksen puolesta, mutta myös niin kuin terveellistä kuitenkin, että olla luonnonvalossa hyväksi terveydelle ja hyväksi silmille. Ja tietysti hyvässä semmoisessa luontevassa ympäristössä myös työt sujuu paremmin. Fredriksberghän sijaitsee vähän sivummalla Helsingin ydinkeskustasta, mutta täältä on erittäin hyvät liikenneyhteydet keskustaan ja muuallekin Suomen, kun täällä lähistöllähän on Pasilan rautatieasema, talon vierestä lähtee ratikka ja niin poispäin. Ja mikä pääasia ja hyvä puoli Fredriksbergissä on se, että erilaiset yhteisöt
ja ihmiset löytävät toisensa täällä ja täällä tullaan erittäin hyvin toimen keskenään ja toivotan kaikki muutkin tervetulleeksi tänne talon, ei pelkästään töiden merkeissä, vaan muutenkin viettämään aika, kun meillähän on täällä erilaisia ravintoloja ja mahdollisuuksia myös töiden ulkopuolella viettää aika. Fredriksberg kiinteistönä jakautuu oikeastaan 4 erillisen talon, missä on melkein 3000 neliötä erilaisessa käytössä. Täällähän on päävuokralaisina toimivat Helsingin kaupungin kulttuuri- ja vapaa-aika toimiala sekä maikkari että kaikenlaisia muita pienyrityksiä. Plus sitten kaikenlainen niin kuin tavalla kirsikkana kakun päällä on se, että täällä on myös paikallinen lastentarha sijaitsee meidän talossa, mikä on erittäin kätevä. Tulet aamuisin töihin ja viet lapset lastentarhaan ja illalla sitten pystyt ottamaan niin kuin lapset mukaan. Ja erilaisia palveluja tarjoavat sitten, mikä on niin kuin vuokralaisten hyötyksi tänne keksitty, on se, että on erilaisia ruokailupaikkoja. Talon alla on iso parkkihalli vuokralaisten käytössä ja kaiken muun lisäksi löytyvät myös sosiaalitilat. Niin että kaiken muun ohella pääsevät ihmiset, niin kun, vaikka tulet pyörällä esimerkiksi töihin, sitten pääset myös siistitymään ennen töihin menoa. Muutenkin on Fredriksberg omalta sijainnilta kätevässä paikassa hyvien liikenteen yhteyksien varrella ja semmoisena kehittyvän alueen, niin kuin Konepaja on tänä päivänä, keskuksena toimii erinomaisesti ja kaikki vuokralaiset ovat ainakin olleet erittäin tyytyväisiä niihin rakennusratkaisuihin, mitkä tässä modernissa kiinteistössä on. Fredriksbergissä on käytössä yhtenäiset aulapalvelut, mitkä on sitten kaikkien vuokralaisten käytössä yhtenäisesti, että mistä saa sitten vuokralaisten asiakkaat saavat tietonsa ja sellainen postilähetystä ja muuta. Talossa on kaiken muun lisäksi olemassa sähköautoille sähkölataus ja kaikkien vuokralaisten käytössä on myös meidän ravintolojen tarjoamat catering-palvelut ja plus sitten mahdollisuus ylimpäänsä käyttää niin kuin muitakin tiloja kuin pelkästään oma toimistotila. Hyvänä esimerkkinä ehkä toimi se, että viime vuonna on täällä pidetty myös yhteet häät. Fredriksberg kiinteistökokonaisuutena muokkautuu erittäin helposti eri käyttötarkoituksiin ja aina voi tulla kyselemään, että löytyisikö meiltä tilaa, kun välillä taas jotain vapautuu ja pystytään aina muokkaamaan just myös niiden lasiväliseinien avulla niitä tiloja erilaisiin tarkoituksiin. Kaiken muun ohella meillä esimerkiksi on oma aurinkosähkölaitos katolla, että koko se järjestelmä palvelee asiakkaan niin kuin tarpeita ja on ajateltu just keskitetysti asiakkaan hyödyksi loppukädessä, kun taloudelliset kustannukset, niin kuin aurinkoenergian käyttö ja muut ratkaisut pienentävät talon ylläpitoa ja sehän korostuu myös siinä, että myös käyttäjälle se halvempaa. Tekniset ratkaisut, mitkä on käytössä Fredriksbergissä, on ajateltu ja suunniteltu just ajattelen vuokralaisten ja tilan käyttäjien parasta.
vuokrakustannukset ovat pienemmät kuin ehkä jossakin vanhemmassa kiinteistössä.